joo, se on keskiviikko ja tota... Perjantaina on tosiaan sitten syntymäpäivät tullut yksi vuosi lisää mittariin, mutta se nyt ei mennyt mitään. Ei minä niinku synttäreitä vietettä tuolla, että tota... Sen kummasemmin, että se on ihan normipäivä mulle. Emänälle tietenkin voi sanoa, että pyörittelepäs vähän pyllyä tuossa ja vähän semmoista spesiaalia. Vähän voi niinku laittaa semmoista minisortsia ja sillä haarat leivellä alla sohvalla ja tota, vähän semmoista spesiaalia voi olla siinä mielessä, mutta ei sen kummasempi. Se riittää potulle. Ja tuota, ei mitään, kotisivulla on ollut ihan hyvin trafiikki, että onko siinä nyt 50 000, parin päivän 50 000 kääntiä ollut ja yllätys, galleria ollut suosituin sivu, mutta minä olen sinne lissellyt kaikenlaista koko ajan sitä vähän päivittänyt ja tuota, jotkut on nyt ihmeessä siitä jo, että kun minä olin sukka ollut munassa. Mikäs helvetin ihme, että siinä on sukka munassa. Eihän se on vielä mitta. Vaikka minähän soitan vaikka jos ei sitä munaa käässä siinä etusivulla joku kertoo, että ei siinäkään ole mitään ihmeellistä. Alastomuus, niin se on ihan luonnollinen asia. No nyt sinne tuu oven takana joku. Pitääpä ottaa valmiisa tarroja tuosta mukaan, kun tietää, että oven takana on tarhakin. No olepa hiljaa nyt, lähdetäpäs katsomaan. Pidä sinä nyt hiljaa, saatana. No niin. Tulettekö tarroja hakemaan? Joo, tavallaan haluttaisiin. Kiitos. No perustetta tuohon ison verran, koska sillä ei soi minulle. Pieni kamera. Se on GoPro. Oletko kuvaamassa sillä nytten? Aika tyhmä kysymys kyllä. No. Koska mua ei mennyt päin. Tämä tulee varmasti videoon nytten. Kyllä. Hyvä. Joo, kiitos. Me ei mitään pojat. Menkkehän naissi. Joo, mutta hei. Hei. Ei tämä ensimmäinen kerta ole, kun se tuo videon teko keskitty, että tota... Monta kertaa on kyllä keskeytynyt, kun sinne joku tullut aina oven taakse. Tarroja hakemaan tai muuta. Nyt Bruno! Ei sillä enää ketään ole. Nyt minä olen päättänyt, että en minä ennen noihin vihoihin ja paskapersihin juttuihin, niin no Tero ennen millään lailla. Vetääkö vitun piähän saatan. Hiljaa nyt vitun papukajat saatana! Vittu! No vittu nyt! On se perkele! No nyt tuli hiljasta papukaijojen osalta, kun kävin sammuttamassa valot, vittu. Se on blackout. Blackout tuli sinne komeroon nyt. Mä voin näyttää teille yhden taikatempoon. Tässä on sukka. Sama sukka, joka oli minun munassa. Katsokaa tarkkaan. Katsokaa. Hokkuus, pokkuus. Pili. Hokkuus. Ja sukka hävisi. This is magic. Joo, katsottapas tuossa on postia. Postia tullut, niin mitä sitten löytyy. On kirje. Moi, kirjeen sisällä paketti Brunolle ja sinulle. Tavarat voi näyttää videolla. Terveisin Eveline ja Aleksandra. Viitasaarelta. Mikä ukko se tämä on? Tämmönen ukko. Onko tämä kynä? Vittu, tämä on kynä. Tämmönen mukava kynä.
rullalaata. Tuommoinen pikkuinen rullalauta. Minä olen rullalauta. Tämä on rullalauta. Vittu. Tiedäkö? No Bruno nyt raahutuppa. Raahutuppa nyt. Tämä on se varmaan se Brunon lelu. Se on tämmösiä... Tämmösiä tota... irto-osia. Muoviosia, niin Bruno muuten syöpi nämä. Nui on murattu nyt Brunolle lelu. Siinä ei voi mitään tämmösiä silmiä olla tai muoviosia, kun Bruno syöpi ne saman tien. No, ota! Nui! Sinne lähti Bruno lelun kanssa. Ei mitään. Kiitos Evelinalle ja Aleksandralle ja tota pistetään tuosta rullalaata ja kynä johon nyt tuohon niin näkyville. No, nyt tuli uusia nesteitä. Nesteitä tilalle, siinä on halo. Turkistopakka on tämä. Sitten sinne on Halon Freedom Juice. Sitten on Speciami Andromeda. Ja tässä on sitten Finvapen tuo. Tämä on tota Finvapen ry4:sta. Ja sitten tilasin noita vaihtopäätä. Noita tilasin ja... Siinäpä on ja pitää testailla tuossa. Testailla näitä sitten pikkuhiljaa näitä nesteitä. Näin poispäin.